Hei! Mä laitan toisen kerran vielä, kun tissejäkin on kaksi, niin kaksi kertaa. Niin joo. Tissit! Tosi siistiä! Näit siis isot tissit! Rappa! Hei! Aina hauskaa. Mennään varsinaiseen kappaleeseen. Superhitti kappale, monster hit. Aivot vai tissit, raita numero 12. No aivot, hei, kiehtovia on. Tissit. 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 No aivot, hei, kiehtovia on. Aivot, hei, kiehtovia on. Tissit. No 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 aivot, hei, kiehtovia on. Aivot vai tissit? Aivan mahtavaa pohdiskelua sinne. Korkeatasoista filosofia. Hienoa, että se puraisi teihinkin mukavalla tavalla. Tunnelma alkaa lämmetä.